Moi, täällä on Golden Pet Shops ja mulla olisi vaan semmoista asiaa, että mä aion pitää videotauon. Koska mulla on niin paljon kokeita ja sit mulla on toi mun salibändiharrastus. Niin paljon juttuja, että esim. Mä menen tän kuun lopussakin Ruotsiin salibändin joukkueen kanssa, niin mä en ehdi kaikkea tekemään. Niin, ja muutenkin. Eli se on suurin piirtein tän kuun ja seuraavassa kuussa ehkä. Mut silti mä luen kaikkien kommentit ja yritän vastata. Mä laitan teille yhden petsin, minkä mä oon löytänyt tässä lähiaikoina. Se on tämmöinen. Mä en tiedä onko tää apina tai mikä tää oli. En mä muista. Joku. Niin magneetti. Tämmönen. Juu. Elikkäs ei mulla muuta. Elikkä tää tarkoittaa, että ei tule videoita. Juu. Heippa!